Terve! Puutarhuri, talkkari, lumimies perustelee, miksi kannattaa meluvallistakin kaataa puita. Saatte tällain pihaan enempi valoa ja toki kuuluvuuskin paranee samalla lailla kuin silmikkokypärä pois ottaessa. Eli tässä on 15 vuoden männyn kasvu ja se on nyt ohitse. Siihen jätettiin tarkoituksella tommonen tikkapuu, eli tulee käpytikkaa ja palokärkeä sopivasti pihalle naputtelee, kun jättää tahallaan tuollaisen tönkö. Se on siinä noin vuoden 2 ja sen jälkeen se on niin umpilaho näiden tikkojen jäljiltä, että se menee potkaisemalla nurin. Mutta tässä siis hyvä vinkki, joka tykkää lintujen seuraamisesta kotitanhuvilla tai metsikössä. Ei siis tehdä perinteiseen metsurioppaan juuresta mukaan katkaisten, vaan lintumies jättää kunnon tönön, jotta saadaan näitä punahattusia palokärkiä kautta käpytikkaa piha-alueella. Ja etenemme vielä pienellä harvennuksella ja talkkaripalveluita, metsuripalveluita voi kysyä, mutta kuten huomaatte, niin isossa lumessa tuottaa, vaikka olisi ikää eikä ole iästä kiinni, niin hieman vaikeuksia sanotaan leikata, sahata oikeaoppisesti, kerta lumi tekee omat tepposensa ja aina raivausalue pitäisi raivata ennen leikkuuta niin, että se on esteetön. Nythän tässä oli marjapuskaa ja muuta, jota yritti kunnioittaa. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin, puu on nurin ja jatkamme seuraavaan kohteeseen. Talokmiespalvelut Tampere. Ottakaa yhteyttä videolla ja blogeissa näkyviin yhteystiedoilla. Kiitos teille, hei!